kai se johtui osittain siitäkin, että kun isä oli ja setä on ollut täällä ja sitten siihen 70-luvun, 60-luvun lopulla, niin tänne pääsi aina kesätöihin. Sitten kesätöissä oli monta kesää ja silti sitten rupesi tuntua mielekkäämmältä kuin koulunkäynti, niin jäin tänne töihin sitten. Veri veti lasin pariin. Joskus laskin, että Salosen Reijon kanssa ollaan ollut koko lailla samoja aikoja Aaltovaarsin kimpussa noin 700-800 000 ehkä on aika lähellä. Kaksi postipoikaa, kaksi puhaltajaa, niille vuorottajat ja kantaja. Siitä tulee tuommoinen 7 henkeä puhaltimon puolella siihen ryhmään kuuluu. Tärkeimmät vaiheet Aaltovaarsikon teossa on postin tekeminen. Siitä erikseen pikkuposti, joka on se ensimmäinen aloitus pillin päähän. Sitten päälle otetaan lisää lasia. Kun se pikkuposti on jäähtynyt, otetaan uusi kerros lasia, joko värillistä tai kirkasta. Se kuupataan ja sitten näin saadaan tuplaposti. Sitten sen tuplapostin päälle puhaltaja aloittaa uudestaan kirkasta lasia, joka on tarkka vaihe kanssa siinä, ettei tule rakkoja ja muita epäpuhtauksia. Sitten kuupataan puisella kuupalla, eli jäähdytellään ja muotoillaan sitä kappaletta, jonka jälkeen siihen puhalletaan ja me sanomme ryykätään, joka on siis semmoisella pahvilla, jatketaan sitä muotoilua, että saadaan sitä, se lasijako oikeaksi. Sen jälkeen pikkusen jäähdytellään, puhalletaan ja mennään aisalle, eli vedetään se semmoiselle puuaisalle, että saadaan siihen se tietty kaarevuus, että saadaan se lasijako edelleen pysymään tasaisena ja saadaan ne kulmat sieltä yhtä vahvaksi. Ja sen jälkeen puhallus muottiin, siinä ne on ne tärkeimmät vaiheet. Vaikeinta on saada se lasin jakautuma semmoinen kuin se pitää olla. Siinä jää helposti ne kulmat, äärikulmat sieltä niin liian heikoksi. Sitten taas toisaalta se tulee keskeltä liian vahva, että se taas saada semmoinen suht tasavaksi. Se on siinä vaikeinta. Näistä vanhemman polven puhaltajista, niin kyllä melkein osaan sanoa, ja muutkin osaa sanoa, mikä on kenenkin tekemättä. Siinä aina joku leima kyllä jää. Kyllä se pystyy melkein tunnistamaan, mikä on oma. Siis sehän on hieno esine kaiken kaikkiaan, todella hieno esine. Mutta kun sitä on yli 30 vuotta tehnyt, niin joskus se tietysti ei ole niin kauhean kiva esine. No, mun mielestä siinä on joku suomalaisuuden sielu. Kattelee eri kulmista, että siellä tietysti lasin vahvuudet vaihtelee, ne peilailee sillä, niin mun mielestä sitä tulee joku semmoinen sielukas olemus. Aivan totta, sitä sehän on ollut jo 30-luvulla alun perin suunniteltu, mutta siis edelleen pitää suosionsa jatkuvasti.